Tuolla saunassa on ihan varmasti joku. Sitten mene sinne. Kun mä en uskalla avata sitä ovea. Anna mennä nyt. On kyllä hulluutta. Onko saunassa joku? Onko ton oven takana joku? Minä on täällä. Minä on aina täällä Kikissä. Minä en lähde tätä mihinkään. Mene saunaa kohti. Älä vastaa. Mene saunaan. Okei, Jupe sanoi, että mun pitäisi tulla sinne saunaan. Onko se ihan ok? Sä et oo yhtään mun seurana. Käy. Okei, mä tuun käymään siellä saunassa. Onko siellä joku? Aloitin jo kuulla sairaan juttuun. Minulla oli kerran peräpukaamia, niin hemppu työnteli vessan tuolla, saunan lautteella, niitä takaisin minun perseeseen. Onko siellä kylppärissä saunassa joku? En mä lähde täältä pois, kun tää on mun koti. Kyllä. Voinko mä tulla sinne? Katsokaa kuvan vasenta ylälaitaa. Saunatilasta poistuu välittömästi välkehtivä valopallo eli orb. Se saattaisi olla jopa henkienergiaa. Kuka siellä on? Hey, do you have a drink with me? Sot. Do you have a drink with me? Sot. Kuka siellä on? Sot. Suomeksi, että haluatko tarjota minulle sotiin? Jeesus. Mä säikähin. Minä oon humalassa, mutta tiedätkö nää mitä? Kun minun kanssa on vitun vaikea ruveta juomaan. Moi. Tiedätkö nää mitä? Tuuli jatkaa kohti saunatiloja. Minä haluaisin sun kanssa ottaa semmoisen taistelun, että kumpi juopi pöydän alle toisen. Olisiko hyvä? Kerrotko sä sun nimen? Siitä asti kun sä lähdit, en oo tunnistanut. Olitko sä täällä äsken? Minä on aina täällä. En mä lähde täältä pois, kun tää on mun koti. Mä oon oikeesti päissään nyt. Kiitos rakkaat, ymmärrät. En mä kuule koskaan, valitettavasti mä en ole kuolet. Ei, kun mulla ei tuu rapulaa. Oletko sä jäänyt jumiin tähän taloon? Me asutaan tässä vittu. Miksi minun pitää omassa kotona tämmöstä pelätä? Oletko sinä tyttö? Sinä oot ihan vitun sekaisin, sä oot 0/5. Jos... On. Ootko sinä pikkutyttö? Ootko sinä se, joka täällä on nähty kävelemässä, juoksemassa? Vittu, me asutaan tässä vittu. Mä oon oikeesti päissään nyt. Kiitos rakkaat, ymmärrät. Mä menen tuohon huoneen puolelle nyt takas, mutta haluatko sanoa mulle vielä jotain? Bye bye baby, baby goodbye. Nyt lähtee.